Mä ensinnäkin kyllä kehittäisin sille, että mä oon ollut aina näiden ryhmäkotien kannattaja. Ihmisellä pitää olla siis oma huone ja siellä omia tavaroita, mutta ehdottomasti sitä, että siellä on yhteinen iso tila, jossa voidaan tehdä. Ja tämmöiset kaikki, että on joku niinku kellomäärät sun muuta, niin meillä on ruoka tai ajat sun muut, ja meidän periaatteellisesti me haluammekin, että me elämme aamulla herätään, mutta kello 5 ei ole heräämisaika. Jotkut herää 5 ja juo kupin kahvia ja menee uudestaan sänkyyn. Siis me hoidetaan ihmisiä paikassa, jossa he ovat hautaan saakka, jolloin se on heidän koti. Mutta samalla me tiedämme, että siellä voi olla kuolemansairas ihminen, siellä voi olla sellainen ihminen, joka on juonut päänsä ja saanut Korsakovin, eli aivot on niin kuin kärsineet B-vitamiinin puutteesta, ja hänestä on tullut sen takia muistisairas täydellisesti, fyysisesti voi olla erittäin hyvässä kunnossa. Meillä voi olla siellä halvaantuneita, meillä voi olla siellä vain muistisairaita ja paljon muita sairauksia. Ei ole olemassa sellaista, että meillä on vanhainkoti, jossa on vähän iäkkäitä ihmisiä. Sellaisia ei ole. Meillä on sairaita, sairaita ja sairaita. Ja he ovat päässeet tämmöiseen ympärivuorokautiseen hoitoon tai kotihoidon piiriin. He ovat enemmän tai vähemmän sairaita ja enemmän tai vähemmän päivittäisissä toiminnoissa hoitoa tarvitsevia. He eivät ole lapsia, he ovat aikuisia, joilla on elämä ollut takana. Ja niitä pitää kohdella sillä lailla. Tätä yritetään hoitotieteen ja hoitotoimien keinoin juuri parantaa, mutta tällä hetkellä se resurssimäärä siellä on joskus liian pieni, koska se kuolemassa oleva ihminen tarvitsee paljon paljon enemmän aikaa kuin se ihminen, joka vielä pystyy pyörätuolilla liikkuu itsenäisesti. Hän vaatii siihen sen avun. Mutta se kuolemassa oleva ihminen, hänen omaisensa voivat tarvita aikaa. Meillä on niin paljon erilaisuutta siellä, että ei voi sanoa jotain toimintakaavaa, että me tehdään näin. Koska tämä on fakta, että siellä on just tällaisia osastoja. Entä sitten se valinta, kun nyt tuntuu, että tämä SAS-prosessi on todella tiukka ja meillä on erittäin huonokuntoisia vanhuksia elää kotona. Se perustuu just siihen, että niitä laitospaikkoja vähennetään. Silloinhan se tarkoittaa, että kotihoidonkin piiriin pääsee vasta hirvittävän huonokuntoisena. Meillä on sellaisia, jotka tulee sairaalasta kotiin, jotka on niin kuin crossovereita siellä kotihoidossa. He eivät pärjää vielä itseään ja saavat jonkun aikaa kotihoidon, useimmiten kotihoidon sairaanhoidollisia palveluita tai muita tai haavahoito tai muuta, mutta sitten kun he siitä parantuvat, niin he jäävät pois. Mutta meillä on paljon sellaisia, jotka saavat vain kotihoidossa ateriapalvelua, siivouspalvelua, pyykkipalvelua ja jonkun kerran 2 kuukaudessa. Sitten meillä on niitä, jotka todella ovat tulleet näihin kaikkiin ja heistä vuosien saatosta tuleekin kotihoidon palvelun asiakkaita. Ja silloin he saavat siitä, kun ajatus on, että hoidetaan hamaan loppuun saakka, niin eihän ihminen kuole laittamalla silmät kiinni ja naks, vaan se kuoleminen tapahtuu hitaasti ja siihen tulee ehdottomasti sitä hoidollisuutta lisää sen sairauden myötä, sen ikääntymisen myötä ja voimien vähentymisen myötä. Meillä niin kuin jotenkin kuvitellaan, että se on joku tämmöinen pienikin hetki. Pieni hetki on, kun ajat rekkaa vasten, niin se on pieni hetki, silloin kuollaan heti.